FFD on maa- ja metsätaloustuottajien kehitysjärjestö, niin sanottu agri-agency. Meidän toiminta tukeutuu vahvasti suomalaiseen maa- ja metsätalousosaamiseen, koska meidän jäseninä on MTK, SLC, ProAgria ja Pellervo-seura. Ne antavat meille vahvan selkänoja ja suomalaisen osaamisen, mihin me voidaan tukeutua. FFD toimii niin sanottujen asiantuntijakummien kautta. Kaikille hankkeille meillä on jostain suomalaisesta järjestöstä kummi, joka osaa saman teknisen alan kysymyksiä. Parhaat aikaansaannokset, mitä tässä projektissa on saatu aikaiseksi, niin mä lähtisin sieltä teknologiapuolelta, eli se aurinkokennolla toimiva vesipumppu mahdollistaa vedensaannin maatalousalueella, ja se on hyvin ekologinen ja kestävä ratkaisu. Sitten monelle suomalaiselle tuttu asia tämmöinen kuin taimien esikasvatus, se pidensi viljelyaikaa hyvinkin paljon. Viljelyn osaaminen ja satotason nosto, niin kyllä ne on merkittäviä, jos ajatellaan, että mahdollistaa lasten koulunkäynnin ja lämpimän ruoansaannin. FFD toimii tällä hetkellä 6 maassa. Afrikassa meillä on 3 kohdemaata, Etiopia, Tansania ja Mosambik. Aasiassa me olemme Nepalissa ja Vietnamissa ja meillä on 1 hanke Nicaraguassa. Tällä hetkellä meillä on noin 1 000 000 vuosibudjetti ja meillä on noin 15 hanketta. Me tuetaan suunnilleen 20 tuottajajärjestöä niiden kautta. Ja ulkoministeriön lisäksi meillä on rahoittajina Euroopan unionin komissio sekä Belgia, Ranska ja Hollanti. No, itse olen ainakin huomannut se, että osuustoiminnan avulla Etiopiassa ja Bahidarin alueella on saavutettu edistystä ja uskon, että sen koulutuksen ja valistuksen avulla, mitä olemme tämän hankkeen kautta sinne pystyneet viemään, niin se edistää sitten tuottajien taloudellista toimintaa ja yhteistyötä ja sitä kautta sillä saavutetaan kyllä jatkossa paljon hyviä tuloksia. አሁን ጀምሪ ማለት አይደለም እኛ አይደለም ምንነግርሽ እነሱ ይነግሩሻል ሐሳቡን ነው ምንነግርሽ በዛ መልኩ ግረ መንገዱን አረሙንም እንትን ይያደረክ ጥሩ ደረጃ ላይ ነው ያለው ችግኝ አረም መኖርና ይሄ ማዛመቱ ነው የሚቀረው በዚህ ደረጃ እንትን ቢል በጣም አሪፍ ነው የሚሆነው በጣም ጥሩ ነው